ollaan tultu tänään Hämeenlinnaan Ahvenistolle. Mulla tulee kyyneli silmästä ja Tää alkoi heti itkettää tää. Ei. Mä ymmärrän, koska sä tulet häviämään. Koska meidän tämän päivän agendana on tyhmät talviolympialaiset. Meidän talviolympialaislajit on... Siellä on kurlingi. Sitten meillä on keihäänheitto, mihin me ei otettu keihäitä. Metsä! Niin. Mä unohdin, että me ollaan näin nolla budjettivideolla taas. Sitten meillä on kuulantyöntö, lumilautailu ja lumikelkkailu. Eli basically lumilautailu on siis sitä, että meillä on pulkka, jonka päällä seistään, se kisataan pituudesta. Ja meillä on lumikelkkailu, missä otetaan aikaa, kun mennään mäessä alas pulkalla. Mä oon valmis lumilautailemaan. Joo, hyvä. Menisin kaatua jo nyt. Joten olisiko meidän ensimmäinen laji sitten kuulantyöntö? Mä sanoisin kanssa kuulantyönnöllä aloitetaan. Mutta mitä tulee kuulantyöntöön? Meillä on siinä kaksi. Meillä on pituus ja tarkkuus. Aikaa liettiin 15 minuuttia kuulia, teknisesti ottaen kuulia. Pyöreän muotoisia asioita 50 sentin-euro 50 sentin välihaarukalla. Kyllä. Ja Eve nyt tietää jo mun Toisen. heittolaitteen tai heittovälineen tai heittoherkun ehkä enemmänkin. Lähinnä kun siinä tuli sellainen pieni akuutti kassasäätö ja se spoilaantui, mutta toista sä et tiedä. Mä en tiedä nyt kumpaakaan. Haha. Haluatko sä spoilaa eka, niin mä voin spoilaa. Okei. Mä aloitan täältä. Mä nyt kaivan täältä sulle ensin. Tää tulee tälleen mullekin mysteerinä, kumpi täältä tulee. Se ei oo tää. Ei, toi oli joku muu asia. Tämä on maksanut 54 senttiä. Eli se on joku hedelmä. Se on hedelmä, se on pirkka-appelsiini. No niin, loistavaa. Mulla kävi mielessä toi. Mä vois spoilata tähän väliin mun. Okei. Se liittyy samaan teemaan. Se on No siis mun toinenkin liittyy samaan teemaan. Se on sitruksinen. Mua pelottaa, että mä oon otettu sama. Täällä on mun kummatkin kuulat. Täällä on siis irttareita, niinku pyöreitä irttareita, mutta se toinen on, mitä veikkaat? En mä tiedä. No en mä tiedä mitä, mä en tiedä mikä se on. Maksaa euro 19. Euro 19? No lime. Lime on, paitsi että lime on paljon pienempi. Lime on kalliimpi, mutta pienempi. No mä en käynyt heviosastolla ainakaan. Ja se on sitruksinen. Juu, sitruunamehupurkki. Mun on ihan pakko myöntää, että meillä on periaatteessa sama. Otitko limemehupurkin? Ei maailmalta puuttuu tästä sämlää! Mulla katkestaa siinä pikakassalla. No mä voin tulla sen verran näyttää, että täällä on siis... Mä paniikissa liastasin noita irttareita tonne ja me meni yli budjetin, joten me syötiin tossa automatkalla muutama niistä. Me otettiin sama. No, mut hei, tähän menee teemaa. Tää on meidän italialainen tuote ja siellä on Italiassa ne olympialaiset menossa. Totta. Eli nyt tulee seuraavaksi kuulantyönnön säännöt niin sanotusti. Meillä on kaksivaiheinen kuulantyöntö. Mä oon valinnut tähän ensimmäiseen osuuteen mun limemehun ja Tomas oli valinnut... Minulla on sitruunamehu. Jep. Ja ensimmäinen osuus on pituus. Ne me heitetään näillä ja seuraava osuus on tarkkuus ja se me selitetään niinku tarkemmin sitten varmaan siinä. Koska me ei ole keksitty sitä vielä. Älkää kertoko tätä kellekään. Mutta ui saakeli, jumalauta, lähtee hanskatkin lipetti. Meillä on 5 yritystä kuulalla, mutta sun täytyy koolata, tai sun eka heitto ei tietenkään tarvitse koolata, mutta sen jälkeen joka kerta sun täytyy koolata, että tää on se mun heitto, mikä lasketaan nyt. Ja sit jos sä koolaat sen ja se on kuin se sun eka, niin voi. Tässä on meidän kenttä. Ihan itse tehtiin, uskokaa tai älkää. Se ei ole oikeassa mittakaavassa, mutta me sovitaan, että 1 viiva metri. Heitto menee, minne menee, all good. Eikä siis kuula ei saa myöskään mennä rikki. Se on siinä kohtaa hylsy. Jos mä menen vaikka ekanotolla. No joo, meepä. Pystytkö kääntää selkää? Joo, pystyn, mutta en pysty pyörimään. Meidän pelialue ei riitä. Onks toi nyt sit 8+? Joo, sanotaan, että se on 8 plussa. Tehdäänkö me vuorotellen? Juu, varmaan. Mä veikkaan, että mulle tää pelialue kyllä siis riittää. Tää toi kuula tuohon, koska minulla on täällä alla niinku toinen takki. Niin kuin kunnon urheilija. Niin. Mut joo, kattokas, mä oon näin atleettinen, että on tuo urheilutakki, että lihakset pysyy lämpimä. Juu, ja sitten tästä niinku työntä. Mä lupasin heittää niinku tikkaa. Otetaan tästä niinku... Eihän se riittänyt minullakaan. Mennään ehkä kattoo noi tulokset.
kanavan teemaan. Tää oli hyvä idea paperilla tää peli alla. Juu, Nehän on nyt kirkkaan värisiä, mutta tossa näyttäisi olevan limetti. No ei se kyllä iso ero oo. Katohan. Täältä löytyy meikäläisen. Ja tästä noin sanotaan 50 senttiä. No helpoinhan tästä on amerikkalaista. 1 jalka, 2 jalka, 3, 3,5 jalkaa. Joo. Mä otan täältä sun kuulan. Eihän tää, se on hyvissä käsissä. Ne on ehjät. Mä siis tiedätkö, kun mun tekis mieli jättää tohon, koska mä veikkaan, että se on mun pisin. Ja kun mä pitäis koolaa nää niinku ennen. Niin. Niin mä en halus koolaa. Okei, ehkä mä yritän yhden vielä ainakin. Tää on se hyvät uutiset. No. Se on todennäköisesti pidemmällä kuin se sun äskeinen heitto. Oliko hyvä hanki? Yllättävän pehmeä. Juu. Mut nyt mun hieno ympyrä. Se on edelleen ympyrä. Ympyrä se on. Se kun tässä on, tiedätkö, tää tekee jännän kanssa sit kun sä tiedät tarkalleen missä toinen on. Niin. Virallinen. No nyt oli kyllä viskaus. Voin sanoa, että sä sait kyllä sun limetillä. Pidemmän tuloksen kuin aikaisemmin. Mut joo, tää meni kyllä niinku aika hävyttömäksi jo tämä, et tää ehkä diskataan, koska Tää oli aika viskaus. juu. Tämäkin viskaamaan voi ruveta. Me ollaan mun 3. heiton parissa ja mun on pakko sanoa, että tää on paras, koska se äskeinen paras sanoi diskatta ja mulla on 0 tulos. Oliko siinä nyt rannetta? Ei ollut nyt. Joo. Sinun vuorosi. Juu. Ja sitten taas teen sitä atleettista urheilusuoritusta suorittamaan tälleen. Tää ei oo mun paras. Tässä on tämmönen kolo. Ihmekään kun kaatusi. Ei, kato, toi jäi siihen samaan kohtaan kuin se mun eka. Kun aina joku huijaa jossakin. Vinkar, me tiedetään, että sä huijaat. No niin, tuolla kato ihan samassa kolossa sä on. Sä oot kirjaimellisesti samassa kolossa kuin eka heitto. Jep. Ja missä oli sun toka? Tossa ja sun toka. Meillä on taas yhtä paljon periaatteessa, jos miettii, niin kuin metrillisesti. Tossa on. No niin, nyt sitten kahtomaan. Ei mennyt yhtään pidemmälle, se oli enemmän korkea. Joo. Perhana, mulla on pakko vielä. Ja tää oli siis tulos tosiaan, jos ei kukaan tiennyt, mutta pakko olla tulos, kun Tomas on pidemmällä. Joo, tässä on tää hyvä kolo. Niin. Tässä on tällainen tukijalka menee tohon hyvin. Mä katson heitä hanskat kädessä, tää ei oo virallinen. Vähän ehkä yliastui, mutta toisaalta se on sen jälkeen, kun se irtosi. Joo, tässä on mun pisin heitto ja nyt se on tossa. Joo. Toi on nyt skip. Ei voi olla totta, kato. Mun äskeinen heitto, mä heitin siihen T-kirjaimen viereen. Mut joo, mun uusin heitto on tässä ja Tomas on tuolla. Oota, mun on nyt pakko, mulla on jano. Mulla on hieno. Kaikki sanoo. Tämähän ei teknisesti ottaen hajota tätä. Miksi teet noin? Mitä tää aukee? Odota, kun mä näen. Tästä pitää ottaa tämä pois. Tässä on kaikille teille ohi, miten avataan. Ota se. Joo, en. Ja sit sen jälkeen tästä avataan. Voit mä näe, kun sun sormi on edessä. Tuo. Noniin, hyvä, kiitos. Mulla on meinaan janoni. Ottaa se vähän. Tää tulee nyt kevyempi. Ei mulla kauheat paineet on realistisesti. Miten toi riittää? Ei pysty, on niin hapokasta. Ei alut säkin. Mulla on huono sihti. Maistuu. Noniin, mennään heittämään se viimeinen heitto. Muista päättää. Joo, mä just mietin. En kevennä. Ei kevennä siis kun. Ei tarvi enää. Eli ei oo tulos. Ei oo tulos. Mä luotan, että No sekin oli aika viskaus. Joo,
meikäläisenhän on pakko ottaa tästä tulosta, koska mä olen jäljessä, mutta toki Tomaksella on etulyöntiasema siinä, että sillä on varmasti enemmän voimaa, mutta me jäämme tässä sen häiritä. Mutta meillä on tässä muita lajeja onneksi. On. Sitten joku vielä ruiskatti sun silmää sitruunamehua. Niin, toi siis vielä sabotoi, että laittoi mun silmähän sitruunamehua. Minä pyysin suuhun sitä, minä olin näin. En silleen, laita tuonne. Sitten tää on vähän liukastettukin tätä. Katsotaan, kun mä haluaisin olla niinku näin. Tuossa teki semmosen pompu. Missä menee limetti? No on se perhana. Tässä on Thomas. Ja Näin. Tästä on niinku suora viiva. Ja tässä on mä. Oli tää pisin mun heitto. Oli. Mut mä olen niinku inusen pidemmällä. Että mä hävisin tän osan kuulantyönnöstä ainakin. Yeah. Eli tarkkuusheitto. 5 heittoa taas, kumpi pääsee lähemmäs. Joo. Ja siellä on pieni jääaukko siellä keskellä. Me heitetään siis siihen kolmista, me äsken heitettiin sitä pituutta. Ja tässä on heittotyyli vapaa. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Pieni kolohan toi on ja mä älysin just, että noi karkit on tosi kevyitä. Että tää on mulle mut ei se auta. Otetaan tuollainen räikeen pinkki. Oli aika hyvän oloinen. Oli. Onko se tossa? Onko tossa tommonen reikä? Eikö mun mielestä se meni tästä yli? Ei se yli mennyt. Mä väitän, että se on tossa se reikä. Tässä. Eikö tässä? Tähän jo. Ei, katohan tonne kololle. Oh my god. Sehän oli ihan pirun hyvä. Miten mä sain ton karkin tänne? Siis rinki on tässä ja tohon on tavoite. Joo. Jätä se siihen. Eiku niin, en mä vois syöstä vielä. Mitenköhän mä tän niinku viskasen tänne? Noniin, no okei, mä testailen. Rullasko se yli siitä? Rullas. Se on ringis, mä näen sen tästä. Ui muna. Nyt on vähän se. No niin, kokeillaan, jos saat siinä astetta lähemmäs. Ei. Ei, nyt menee ihan vino. Oho! Se käänsi suuntaan. Mut se on yli. Se on yli alueelta, mä näen tästä. Ai näet. GoPro jalas. Joo. No, eli äsken oli parempi, joten mun ei tarvinnut hakea mun kuulaa sieltä. Miksi mä otin nää tähän tarkkuuteen? No, parempi se kuin niinku pituuteen. Niin. En tiedä. Kadotin sen tossa Mä en nähnyt. kummun jälkeen. Joo, Sekin meni niinku oikeaan suuntaan ja oikealla voimalla. Ei oo täällä. Onko se Eiku ei, toi on nyt tämmönen. Toi on tollain roska. Se meni yli kyllä. Ei oo ringissä. Tää karkki oli omalla tavallaan hyvin huono valinta. Tämä on ulkona. Tämä pyöri ulos. Kiva. Eli mulla on silti vielä nyt lähin. Joo. Sulla on tuolla. Uskot sä mun kuulaa? Ensimmäisessä pelissä ruiskasee silmähän sitruunaa. Toisessa pelissä ottaa mun kuulan käteensä ja sabotoi sen. Purassu palan pois. Ei, ihan vinkkeli. Nyt mä näin tasan tarkkaan mihin se myös tippuu. Tää alkaa ottaa vähän osumaa. Joo, mut jos se hajoaa, niin muista. Sitkö toi on mun niinku lähin, Joo. jos tää hajoaa? Joo. Ei, se jäi sinne välikköön. Perhana soikoon. Ota mandariini. Tätä ei ollut ennen. Ennen kuin Thomas koski siihen. Niin. Ei ollut! Syyttävä sormi nyt johonkin muuhun, vaikka kettuun. Eli meillä on tää ja sit seuraava yritys. Meillä on 2 yritystä vielä. Paitsi jos tää menee rikki. Jep. Lyhyt. Oli. Ja se ei enää pomppaa sieltä, kun se ei enää ole niin kimmosa. Niin. Mikähän väri me otetaan sitten? En tiedä. Se ei johonkin tähän samalla tavalla kuin mulla. Seuraava vika heitto on sulla. Jep. Ja nyt kunniaa sille pinkille karkille. Ai nyt, mä oon väärässä paikassa. Oho! Se oli hyvä pituus. Vasemmalle. Juu, Niinku se oli aika hyvä reippaasti pituus, vasemmalle. mutta... Ai se ihan... Mä inho... Ei, sama reikä kuin äsken. Eli tilanne on 1-1. 1-1.
Minä otin pituusheitosta ja sinä tarkkuudesta. Okei. Irttarit ei ole se juttu tarkkuusheittoa. Seuraavaksi varmaan keihään heittää tähän samaan syssyyn. Kokeillaan joo, se voisi olla aika kova. Joo. Me lähdetään etsiä keihästä. Jep. Joten heippa! Heippa! Tervetuloa laji numero 2 pariin, eli tukkihumala keihäänheitto. Tai niin kuin kirjoitin meidän videoideapaperilistahan umpihumala keihäänheitto. Mut se ei ehkä ole agendana, koska jonkun pitää ajaa autoakin vielä tänään. Käytetään samaa rataa. Me muutettiin ne ympyrä 4. Mitat on silmämääräiset. Aika helppo sinällään. 10 pyöräytystä ja sen jälkeen heitto. Noniin. 1, Tää jää minä. 2, 3, Oh my 4, God. 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Kenen mielestä tää oli hyvä idea? Oh my god. No niin. Sit lähtee. Oh my god, nyt huippaa päästä. Umpihumalahan se on. Tässä on minun heittoja. Juu, ja Tuolla tosiaan heitettiin ja catch me. tämähän oli sulle pään mitta, tää on minulle minun mitta. Saako suorittaa? Saa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 heitto. Ei minua kohti. Oli tämä mukaan. Se oli hyvä heittäjä. Evekin on pystyssä. Vielä! Sit katsomaan. Minä olen tässä. Ja Eve on siinä. Toi fyysinen. Piip oli fyysinen. Minä kirjoilen niin paljon kuin ite haluan. We ready? Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Ottaa keihään käteen. Sehän menee ihan tikku suorana. Se on parempi humalassa kuin selvinpäin. Mikä tää? Tiedätkö mikä se on? Sun on tossa. Joo. Se on kato Valley Wesi. Lumilautainen pulkkailuja. Eikä yhtään silmässä Niin. tai nenässä. Ja lähtee! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ui! 10. Täältä tullaan piilosta, jee! Minä en pyytäkään parkkihalliin mene enää koskaan. Älä kaadu! Mene, suorita. Siis me heitetään suorempaa linjaa, kun me ollaan pyöritty. Tuo on mun tulos. Tomas on Tuo meidän catch-camin ohi niin sanotusti. 2, 3, 4,5 keihään mittaa Pidemmällä. pidemmällä. Eli Toki on 2-1 mulla tällä hetkellä. Tomaksella. Tällä hetkellä johtoasema meikäläisenä. Ei kannata ehkä hehkutella, että on heittänyt keihästä missään. Joten seuraavaksi haetaan tuolta se mandariini. Siivotaan jälkemme. Just niin. Tehkää tekin niin kuin teette oikeasti ulkona jotain. Joo, koska ei siis... Etenkin järven jäällä, koska kaikki mitä tähän jättää, niin sitten tää sulaa, niin se kaikki on tuolla vedessä ja tää on kuitenkin uimaranta, ihmiset ui täällä. Niin. Ja ylipäätään. Ei roskata luontoa. Niin. Anyways, me tehdään varmaan seuraavan kerran rinteen päältä. Mutta heippa! Heippa! 3. laji. Ei, kun 4. teknistä ottaen. Periaat- 3. laji, mut 4. suoritus. Kelkkailu Se näkyy tuossa taustalla osittain, koska se on aika pitkä mäki. Joo. ja jyrkkä. Ja meillähän on nyt sitten kameroita viritelty miten sattuu tonne. Mutta sen mä pystyn lupaamaan, että alastulon te näette
Ainakin meidän silmistä, koska me käytetään tuota GoProta siinä. Mutta muu kuvaus saattaa olla mitä on. Me ei osata yhtään sanoa, miltä se tulee näyttää. Koska me on asetettu nyt niinku 2 muuhun kohtaan periaatteessa. Joo, 2 muussa kohdassa on kamera ja on GoPro. Ei muuta kuin sit periaatteessa suorittamaan. Joo. Ja siis tosiaan laskemme pulkkaa jossain tuolla taustalla. Tän hyvä tulee. Kuka menee eka? Ota sä, sulle tää on tutumpi mäki. Nyt ollaan mäen päällä ja täältä suunta on vain ja ainoastaan enää alaspäin. Tää on Even kelkkalasku ja mäki näyttää siis täältä, mä en tiedä näettekö te, mutta mäki näyttää aika järkyttävältä. En muista, koska mä olisin laskenut tän, mutta meikäläisen aika lähtee nyt. Pelottaa jo valmiiksi. Ja oikeesti, minä en oo valmis tähän. Minä en oo millään tavalla valmis tähän. Okei, oon minä. Minä en oo valmis. Ja loppusilaus! Otin vähän varmat pois! Ja yppyreistä ja sinne mentiin. 1 yppyri! Alkoi aivan itkettää tässä. Oli ehkä pieni pelko persiissä. Terve! Mä olen täällä mäen huipulla. Korkealla. Minun vuoro laskea tämä alas. Eve tuli tämän äsken. Voin sanoa, että kun kuvasin tosta rinteen heittomerkeissä alkupäästä, tai jyrkimmän kohdan jälkeinen kohta, eli 1/3 rinnettä, niin tää rinne ei näyttänyt niin jyrkältä kuin täältä ylhäältä. Ja tää on yllättävän jännittävää, koska mä oon viimeksi pulkkaillut 2020 mun mielestä. Voin olla väärässä, mutta muistelisin, että se on viimeisin kerta eräässä pienessä kylässä. Ei siitä sen reissusta sen enempää. Tämä on rinteemme. Ja se ei todellakaan välity tämän kameraa, kuinka jyrkkä tää on. Ei kai se auta muuta kuin käydä pulkkaa istumaan ja antaa virran viiä. Se on sit meno. Joo. Jaloilta saa ohjattua. Terve! Missä ne hyppyrit on? Au! Terve! Täällä mä olen hengissä. Ai mun selkä. Sieltä on tultu. Hyvältä näyttää varmaan. Sit se on meno. No taas mä makaan tässä pulkassa. Ei tää vieläkään toiminut. Ja nää on aivan lumesiässä.
Tervetuloa 4. lajin pariin, lumilautailu. Lumilautaillaan pituutta meidän hienolla pulkalla, jonka näittekin tänään jo aiemmin. Tehtiin melkein itsestämme sairaalan reissu. Vähän liian ehkä Pulkkamäessä, mutta Kelkkamäessä. Se oli kelkkailua pää edellä. Nyt me otetaan mittaa ja paras 3. Kumpi haluaa suorittaa eka? Sinä. Minä suoritan. Sinä suorittat eka. Pienten teknisten ongelmien jälkeen, kun on kylmät kelit, niin kamerakin akku ilmeisesti temppuilee. Pääsin tähän, lasku ei ehkä näkynyt, mutta tämä oli ensimmäinen lasku. Lasku lähti tuolta. Meikäläisen butiksi. Otetaan lumilauta mukaan. No, Evehän pääsi pidemmälle kuin minä. Menin muuten pidemmälle. Ei saa. Menin pulkan verran pidemmälle. Pulkan verran pidemmälle. Mä veikkaan, että jokaisella yhden pidemmälle. Ei mennyt. Onks mä pidemmällä? Sä oot pidemmällä. Jumala, kuiske. Puoli pulkkaa jää lyhkäiseksi. Lähti vähän eri reitille. Ei se mitään, onnittelut lumilautailun voitosta. Meillä on tän jälkeen vielä yksi laji. Sitä mä oon ottanut eniten. Niin oikeastaan mäkin. Niin. Nähdään siellä. Nähdään siellä. Hei moi! Meillä on 5. lajina curling, itse tehty curling. Hyvin omaperäinen. Mutta todellakin tyhmä talviolympialaislaji. Tai siis ei tyhmä. Curling ei ole tyhmä, mutta siis niin kun tää on meidän versio, niin tää voi olla joko hyvä idea paperilla tai sitten todella tosi huono. Niin, huono idea myöskin voi olla tällä jäällä, mutta katsotaan. Ja tämäkin on oma tehty rata niin kuin muissa lajeissa ja oma viritelmä. Ja säännöt oli about mulle selkeät, mutta ehkä pitää kertoa, sä muistat ne paremmin. Joo, no siis curling-säännöissähän on se, että se ketä on niinku keskemmällä, siis niinku lähimpänä keskipiste. Pitikö se olla keskipisteessä? Hetki, pieni, tällainen. Ei varmaan meidän säännöissä, lähimpänä keskipistettä on joo, varmaan meidän säännöissä. Joo, joka on lähimmä. Joo. Eli siis säännöt on se, että se kenen kivi on, tai siis meidän tilanteessa kiekko. Meillä on molemmilla siis 3 kiekkoa, tämmöisiä juniorikiekkoja. Ja koska Hämeenlinnasta oli harvinaisen vaikeaa löytää kunnon jääkiekkoja. Juu, ne oli tarjouksessa, mutta niitä ei ollut enää missään. Se, kumman kiekko on lähimpänä keskipistettä, niin se saa pisteitä. Mutta se lasketaan niin, että jos mulla on vaikka 2 lähintä, niin mä saan 2 pistettä. Jos mulla on 3 lähintä, mä saan 3 pistettä. Mutta jos Tomaksella on vaikka toisiksi lähin kiekko, niin silloin mä saan vain 1 pisteen. Mä oikein tiedä, miten mä sen niinku järkevämmin selittäisin, mutta perus curling niinku pistelaskusääntö. Ja me päätettiin, että me pelataan 5 erää, koska meillä on vaan kuitenkin 3 kiekkoa. Tää on hyvin nopeasti ohi. Jep. Että kumpi haluaa aloittaa, haluatko olla kuva vai ei kuva? Mä haluan olla ei-kuva puoli. Mä tykkään mustuudesta. Mustuudesta. Onks mustuussana? Ja mä tiedän. Mä voin aloittaa. No, mennään aloita. Joo. Ei mitään muuta kuin onnea. Toivotaan, että nämä meidän viivat ja kehät näkyy täällä videolla. Jos ei, niin me yritetään jotain taikuuksia. Ai nythän mä en täältä ole harjoitellutkaan. Ei siis ei olla harjoiteltu tietenkään. Suoraan pelaamaan. Eikö se ole muuten vuorotellen? On. No. Joo. Katokki, ettei mene viiva yli. Suorituspaineet kameran kanssa. Oli suora. Oli. Mutta tästä ei tule kellekään pisteitä. Hei! Jumalan suke. Liian kova. Liian hiljaa. Okei, no siis tästä kerroksesta ei tullut kellekään pisteitä. Ja nythän kummas etu se nyt sitten on. Jatketaanko me samoin päin? Niin kuin periaatteessa jatkoi samoin päin, kun ei tule pisteitä. Niin. Voisin kuvitella. Lähtee toinen erä. On ihan liian kova.
Niinku esim. Jos mä pelaan sen tohon, niin sulla on aika iso chanssi klikata se tosta tonne. Kun se on nyt ihan keskeltä. Tuo oli kyllä nyt vähän suuntaan kierre. Jep. Nyt mulla on vaan chanssi klikata omani tästä pois. Ei kun menee nyt ihan väärään suuntaan. Mä en taas liian suoraan, mutta olisi ollut yllättävän jees. Sä teit siihen vaan muuri. Niin. Toinen Mut niinku erä. linja on hyvä. Ei pisteitä. Ei, taas liian kova. Hanskat kädessä taktiikka. Nyt on aika hyvä. Eikä riittänyt. Mä niitä viskaan. No siis pituus oli oikea. No niin. Kävi nyt vähän sama. Mut kaartaa eikä jaksa. Alkaa niinku se etäisyys alkaa löytyä. Nyt on muuten hyvä. Ei ollut liian. Yli meni. Nyt. Nyt on. Ei! Jäi ihan hilikulle. Mut mieluummin liian hiljaa kuin liian kovaa. Juu. Koska tässä lajissa musta tuntuu, että se palkitsee omalla tavallaan. Että se on tossa. että meidän pakko ottaa 8 tai 10 päätä ainakin. Juu. Koska onks tää nyt 4. kerros jo? 3. Eihän, 4. Onks kamerahenkilö pysynyt perässä? Mä oon vaan tuijottanut tätä täällä lumoutuneesta. Niin meillähän on siis budjetti kasvanut tähän muuten sen verran tähän videoon, että me saatiin kuvaajakin jopa yhteen kohtaan. Juman suikke. Ei, taas lähti sivuun. Hyvä, että sinäkin sinne sivuun heität. Vauhti oli oikein oiva. Niin oli, mutta toiset otti kyllä jarrua kanssa tohon lumeen. Mut nyt alkaa löytyä se vauhti. Joo, mut kun mulla löytyy se vauhti tonne. Kato, kun se menee niin perkuleen kovaa tässä. Aidas. Mutta toisaalta siinähän vaikuttaa tosi paljon se, tiedätkö, että siinä joku harjaa sitä antaa sille vauhtia tai poistaa vauhtia. Nyt. Ei. Mun täytyy kohta ottaa se sun toinen rukkane, koska mulla jäätyy käsi. No osaat. Saat tän mun vaikka tilalla. Joo, sopii. Ei, nyt mulki meni liian pitkäksi. No niin, nyt lähtis niinku vika. Niin. Se tuntuu, että tätä pelataan kyllä siihen asti, että jompikumpi saa pisteen tästä. Otetaan sille, siihen vähintään. Tässähän on kitka! Jumalauta, kiitos kuvaajalle! Ei voi olla totta. Mut nyt. Ei. Hei, se on lajin idea. Hyvä. Nyt mä en haluis Koska niinku, nyt sä oot asettanut paineet periaatteessa peliin. nyt mä en haluis niinku omaani tuolta ainakaan kikata pois. Joo, se on ihan hyvä. Muurina. Okei, nyt tehdään tuplamuuri. Haha, aika vittu. Sä rupesit pelaamaan. Juu, kato kun mä sain pelihanskan. Tässä oli niin kameran mieheltä etu, tai henkilöltä korjaan. Yritin. Juman tsuke. Eli nyt tässähän onkin sitten, kyllä tuo, ei tässä rinkulassa, mä saan 1 pisteen. Niin. Otetaan siihen 10. Joo. Koska sit tää on kivempi, koska nyt sä... Jaksaako kamerahenkilö kuvata? Joo. Hyvä, loistavaa. Mut nyt sä saat aloittaa. Niin, Ei kun mä aloitan edelleen. Niin. Koska sulla pitää olla se viimeisen kiekko etu. Niin, totta. Ei se mitään. Niin honorit periaatteessa, niinku frisbee-golfiskin. Niin. Hei. Jäikö? Kamerahenkilö, onko se yli vai? Se on puoliksi vihreällä ja puoliksi. Eli se on sisällä periaatteessa. Yes. Tää on tää. Jumpe. Tää melkein on niinku jo kurlingia. Siis mä alan innostua tästä lajista vaan enemmän ja enemmän. Ei tuolla niin paljon lunta.
Tarvitaan se jäähenkilö niistä virallisista olympialaisista. Liian kova. Niin oli. Tää on kans vähän alamäkeä, niin sekin hankala. On, voi laittaa toi iPhonein vatupassi tohon, niin mä vannat toin alamäkeä. Mitä toi oli? No. Blokki. No ehkä se. Mutta aika blokki. Ei! Oi! Ei! Ei! Hitsi! Se olisi voinut ehkä melkein tarjota meikäläiselle pisteen. Okei, eli mä oon edelleen 1-0 johdossa. Juu. Ja meillä on vielä 4 päätä pelaamatta. Juu. Ja mä saan edelleen jatkaa. Mut hei, milloin oot viimeis päässyt ns honorittamaan näin paljon? Kanssa jos pelais. Ei kun henkilö X. Aivan liian kova. Aivan. Mä löysin alussa sen hyvän temmon, mut mä en oo oikein saanut sit takas. Tähän tempoon. Ei voi enempää laulaa tai muuta. Ei, lähtee mainokset. Mitkä mainokset? En ollutkaan vielä auki. Ei todellakaan aikaa. Me vaan luettiin niitä sääntöjä liian pitkään. Ei! Siis tässä mä vannon, että mä saan jonkun kunnon dopamiiniboostin, kun mä saan sen kerran edes tohon. No niin, mä sain jo. Oi, nyt on aika hyvä. On hyvä. Eikö mä jätän sen aina ihan snadisti liian lyhkäiseksi? Se laittaa sun kiekosta. Se on muuten ringissä. Ei oo. Mutta voisit vaikka blokata sen sinne. En ajatellut, mä ajattelin ottaa vähän täältä päin. Kato, tossa on jotain sun kengän jälkeen. Niin Nyt. Ei, liian kova. Ei! Ei kun joo. On liian kova. Vielä 3. Mä oon 1. Pitää 3 vielä selvitä. Oho, no niin, nyt oli ihan pirun kova. Just sanoin Pirun siitä jäykkä. kamerasta. Tää on aika hyvä. Ei, kun pikkasen liikaa. Jep. Mihin? Sivulle. No ajattelin tommosen... Ui! Se helpotukset. Huono asento. Toinen sivu. Mut oli aika hyvä mitta. Silleen... Kyllä se niinku lähemmäs menee. Se tuntuu, että noitten alueet olisi pitänyt olla pikkasen isommat meille tähän ekaan kertaan. No ei tästähän sitä harjaantuu. No. Otat semmosen yhden tuolta oikeeta kautta ja tohon minun kiekkoon, eiks vai? Juu, ei. Se on muuten pitkä. Ei! Sait pisteen! Ei saakeli, 1-1. Hei, mut sehän on mun Se on honorit. sun aloitus. Tää tuntuu niin oudolta, ettei mä aloita. Aika hyvä. Ei, mut menee sivulta. Ei se jaksanut. Siis mä oon aivan koukussa tähän touhuun. Niin. Sama vika. On aika hyvä. On aika hyvä! Onko se punaisen päällä? Se on siellä. Ei! Voi muna. Mut eikö sulla ole yksi vielä? Oh, Niin. mullahan on vika. Siis mä annoin sulle vielä, niinku, jos mä ois lopetettu siihen mihin piti, niin... Ei! Yes. Eli mä menen johtoon. Joo, se on jumalauta 2. 2-1. Nyt mä ymmärrän kyllä, miksi tää on niinku mielenkiintoinen laji, koska sä voit niin hyvin sabotoida tässä ittees tai toista. Monessa. Me ollaan vaan pelattu. Mä sanon, että tää on nyt 8. Mä voisin kuvitella kanssa. Joo, no jos ei, niin sit Sitten ei. ei.
pikkasen liian vähän. Mielestäni sä En. melkein laitoit mulle tota? En mä sitä. Se on muuten. On aika hyvä. Nythän se löysi ton tatsi. Jep. Mut onko pois? Ei. Nyt mä rupean niinku suututtaa. Äsken oli kivaa, mutta nyt. Niin. Just niin. Onnea vaan itsellesi. Sitten sulla on aika hyvä sauma saada se pois tosta. No on, mutta kun en saa heittää suoraan. Oot sit aika viivalla. Tälleen ihan kaverin puolesta ajattelin sanoa. En oo kyllä itekään huomioinut kauheasti, mutta pistä silmään. Väärä kiekko! Noniin, sait 2 pistettä! Ei jumalauta! Kiitos! Onhan se siellä. En mä edes oo laskenut pisteitä enää paljon mulla on, mut. Voin sanoa, että tää on odotusane niinku... Ui jumalauta. Ei meinannut Eli käydä. nyt tuleeko sitten 9? Joo, 9. Sulla on nyt 4 ja mulla on 1. Se oli jo vähän liikaa. Toi on aika hyvä. Meni yli. Oi saakeli. Sivus. Tarpeeksi pitkä, mut sivus. Mullakin. Ei ollut tarpeeksi pitkä edes. Mä tarvisin niinku, tiedätkö, 3 pistettä mukamas vielä. Niin, eli sun pitäis saada tämä plus ensi roundilla. Kierroksella 2. Ellei mä saa yhtä sisään, niin sit 3. Ei, nyt menee ihan huti. Eli mun pitäis saada nyt kaikki mun 3. Juu, ei paineita. Tämähän oli siis 5. Eikö sä muista? Et sä nyt voi muokata sääntöjä. Joo, Sä ite halusit lisää kierroksia. Juu. Hei, mites se meni? Ahneella on loppu. No niinhän mä sanoin. Mut niin sullekin kävi, kun sä valitsit karkkeen. Joo. Se on muuten ihan totta. Niin. No, on aika... Ei. Alkoi luistaa enemmän tää jäämä vannon. Niin. Se on sisällä. Että niinku, mut mullahan on tässä nyt se, että mä voisin ampua sen ulos ja mä oon voittanut pelin. Niin, no niinhän sä oot siinä vaiheessa voittanut peli. Ehkä mä oon reilu ja mä ammun nätisti. Kiva. Toi helpottaa mua tosi paljon tässä. Eli nyt mun pitäisi jotenkin saada... Jos Toi. sä... Ja Niin. ehkä vähän yritin, sori oli pakko. Ehkä vähän. Miten saadaan kiekoilla muka possuilla? Pitäisi mennä ihan tasan kiinni. Ja pitäisi olla niinku... Ja kun ei saa etukierrettäkään niinku biliksessä. Niin. Hei. Hei. Se on kuule teikäläisen voitto. Noniin, nyt on kaikki lajit käyty läpi ja me ei tiedetä kumpi on voittaja. Tulokset tässä. Jompikumpi sai palkinnon, niin voi laittaa vaikka mitallisille kaulaan. Sen mä osaan editoida. Ihan yhtä hyvin kuin kruunun. Niin, se on kyllä totta. Se oli tosi helppoa. Sehän oli tosi helppo. Oli se tosi helppoa. Niin se Mutta on kun se kuulostaa sarkastiselta. koska se oli mun silmillä koko sen ajan. Ahaa, niin, joo. Joo. Se oli vähän iso kruunu sun päälle niin sen takia. Tai kruunu oli normaali kokoinen, sun pää oli vaan pieni. Anyway, tähän loppuu tyhmät tai typerät talviolympialaiset. Me ei olla ehkä ihan vielä varmoja mikä tää on, mutta joku TT ja talviolympialaiset, tää oli niinku meidän näkemys talviolympialaisista ja otettiin tähän semmosia lajeja, mitä pystyttiin tekemään silleen suht kohta pienellä budjetilla. Kiitos kun katsoitte ja tykätkää videosta, tilatkaa kanava, saa jakaa ja seurata muissakin somessa, löytyy tosta alta. Ihan by the way, tossa on Aava, tuolla on Isla ja tuolla on Chapo. Mutta nyt heippa! Hei hei! Koivu.